Oletko mitannut ketjun kulman aina väärin? Tämän kysymyksen esitin itselleni ja nyt myöskin sulle, kun hommasin tämmöisen ketjutulkin, joka mittaakin 3 pisteestä, eikä 2, niin kuin tämmöinen perinteinen ketjutulkki. Nämä siis antaa erilaisen mittaustuloksen, miten se on mahdollista ja mitä merkitystä sillä on. Siitä puhutaan nyt. Niin, marista, polkupyörällä kun ajetaan, niin se ketju, kun siinä pyörii, niin se myöskin kuluu, ja jos se kuluu liikaa, se lähtee syömään myöskin rattaita ja muuta komponentteja, ja silloin se käy kalliimmaksi kuin vaihtaa ajoissa se ketju uuteen. Ja tämän takia sitä ketjun kulumista seurataan tämmöisillä ketjutulkeilla, ketjumitoilla. Tästä aiheesta on puhuttu paljon ennenkin, ei mennä sen syvemmälle, mutta esimerkiksi noissa mun omissa pyörissä, missä on 11 ja 12 lehtisiä takapakkoja, niin se ketjun vaihto tulee ajankohtaisesti, kun se ketju on venynyt 0,5%. Jos sulla on 10-lehtinen tai siitä vähemmän tuommoinen ratasvaihteinen pyörä, niin voi ajaa sinne 0,75%. Sitten jos on sinkula tai fiksi tai muuten napavaihteinen, että on vain yksi rataspari, niin sen ketju voi ajaa niin pitkälle, että se venyy 1%. Ja sen jälkeen vaihdetaan uuteen, niin sitten vältetään näiltä ylimääräisiltä kuluilta. Mutta ennen kuin mennään tuon mittausmenetelmän syövereihin, niin kerrataanpa, mitä tarkoittaa se ketjun venyminen. Palataan ketjun rakenteeseen. Eli ketjuhan koostuu tämmöisistä sisä- ja ulkolevyistä, jotka on sitten niitattu yhteen tämmöisellä tapilla, joka toimii sitten sen nivelen ikään kuin akselina. Ja täällä ketjun sisällä on sitten tämmöiset rullat ton tapin ympärillä, jotka toimii niin kuin siinä kontaktipintana sitten tuohon rattaaseen. Kun se ketju kuluu, puhutaan venymästä, mutta oikeasti se vaan kuluu siten, että nämä lähteekin ikään kuin välistyyn. Ja jokaiseen liitokseen tulee hitusen ikään kuin pituutta lisää, jolloin näyttää niin kuin se materiaali olisi venynyt, mutta oikeasti siihen tulee vaan välystä. Eli tässä on nyt uutta ketjua tämä pätkä, niin tässä ei ole mitään päättäisvälystä. Mutta kun mennään tämmöiseen 0,5% venymän omaavaan ketjuun, niin tässä onkin jo selvä välys. Eli jos siellä jokaisessa nivelessä on vaikka 10 mm välys, ja ketju kun on tuosta 100 lenkkiä pitkä, niin siellä onkin sitten jo 0,5 senttiä sitä niin sanottua venymää. Ja tätä me yritetään nyt sitten näillä mittareillamme seurata. Ja mulla on tässä tämän maantiepyöräni käytetty ketju, joka on tämän mittarin mukaan 0,5% venynyt. Eli kun pistetään tämä ketjumitta tuohon, niin tämä 0,5% puoli tätä tulukkia menee juuri ja juuri tuosta lävitse. Mutta tämän mittausmenetelmän ongelma on nyt siinä, että tähän mittaa toisen nivelen sisäpuolelta ja toisen ulkopuolelta. Mikä tarkoittaa sitä, että kun tuo jokaisessa nivelessä on tämä tämmöinen rulla, johon tuo mitta nojaa, niin kun me mitataan toista reunaa ja toisen toista reunaa, niin siihen mittaan tulee mukaan näiden rullien kulma. En mä tiedä kuinka merkittävä se on, mutta joka tapauksessa se on mittausvirhe. Eli tässä mittauksessahan me halutaan tietää, kuinka paljon 2 nivelen välimatka on kasvanut. Ja siihen täällä ketjun sisällä olevan rullan kuluminen ei vaikuta yhtään mitään. Eli kun me täältä ketjusta katsotaan, niin jokainen näistä rullista heiluu tämän tapin ympärillä. Ja tämä välys on ikään kuin tuon menetelmän mittausvirhe. Tuo mittarihan olisi voitu virittää niin, että se huomioi sen asian. Mutta näin ei ole. Eli jos me tätä samaa ketjua, joka tässä nyt on 0,5% kulunut, mitataankin tällä 3 pisteestä mittaavalla mitalla, niin laitetaan tämä keskimmäinen piikki tuohon sisempään lenkkiin mieluiten, jotta sitten ei tule mittarivirhettä siitä, että se lähtisikin kantaan tuohon tuon lenkin päätyyn. Pujotetaan tämä kiilapiikki tonne, kiristetään peukalolla ja kun katsotaan, niin tämä pitäisi mennä silloin tuohon puoliväliin asti tuon hakasen, jos tämä olisi 0,5% venynyt tämän mitan mukaan, mutta näin ei ole. Eli tämän mitan mukaan tämä ketju on venynyt 0,5%, tämän mitan mukaan ei vielä. Ja se johtuu yksinkertaisesti näiden mittojen periaatteellisesta erosta. Eli jos mä nyt löystytän sen verran, että saadaan tuo kärkipiikki meneen tonne, niin hahmotetaan tämä tilanne. Eli tämä mittahan, kun me kiristetään täältä, niin se kiristää tämän tapin tälle reunalle
ja vastamittaan tämän tapin tääreon, jolloin mitataan ikään kuin samalta puolen tuota niveltä, kuin tässä mitassa mitattiin toista sisä- ja toista ulkoreunasta. No jos sä oot aina mitannut ketjussa tällaisella, niin voidaan niin kuin karikoiden sanoa, että sä oot vaihtanut turhanaikaisesti sen uuden ketjun, koska se ei ole ollut vielä 0.5% silloin, kun tämä mitta näyttää, tai 0.75. Tämän mitta näyttää sen oikean. Kuinka oleellinen se ero on? Kyllä tuolla muutaman satakelsaa vielä olisi ajanut ennen kuin tämä mitta menee siihen 0.5%. Eli tässä mitassahan on siis 0.5% venynyt silloin, kun tämä piikki menee puolen väliin, ja 0.75 silloin, kun tämä piikki menee kokonaan. Tuossa on tuommoinen pieni porras tuossa välissä. Tästähän on nyt tullut vielä uudempi versio, semmoinen, missä on sitten vielä prosentin mitta niille navavaihteisille tai sinkuloille semmoiselle ketjulle. Eli jos olet kuvitellut mittaavassa ketjun tarkan venymän tämmöisellä mitalla, niin olet ollut väärässä. Kesun katsi tämän videon ja pistä vaikka videon kommentteihin, että oliko kuinka mindblowing tietä vai tuttua kauraa. Nähdään taas. Moi moi. Periaatteessahan sama ongelma tai ominaisuus on myöskin näissä digitaalisissa tarkkuusmitoissa, koska tämäkin mittaa vain kahdesta pisteestä. Mutta kun tällä on taas annettu niin kuin omat noi ketjun toleranssit, niin onko siinä huomioitu tuota äskeistä asiaa vai ei, niin sitä en osaa sanoa.